Ja mä en tiedäkään toimiko tämä, mitenkä näyttää tämä jotenkin toimiva. Elikkä nytten osoitteeseen Maxfin, tai osoitteeseen mitä, twitch.tv kautta Maxfin, siellä alkaa lyhyt jonkun minuutin kestoinen, minuutin, mitä minä tässä puhun, parin tunnin kestoinen Until Dawn, niin striimi, mä vähän kuvailen sitä samalla ja teen, katon vähän minkälainen peli se on. Ja huomenna sitten isompi, pitempi striimi luultavasti Until Dawnista, joten sinne siis tulkaa ihmeessä katsomaan Maxfin taas minä twitch.tv kautta Maxfin ykösellä.